kapteeni Suurleuka testaa taas sikaria ja mennään tuonne parvekkeelle kokeilemaan, kun täällä on niin kauhean möykkä. Ja testataan nyt tällä kertaa vaikka sitten Añoranza Robusto. Tää on tuttu merkki jo eräältä aikaisemmalta videolta, mutta nyt on uusi malli eli Robusto käydään testaamassa. Nythän on siis kyseessä taas hyvin edullinen kanarialainen sikari. Ja tuoksu on hyvin mieto ja kanarialainen lievä tupakka. Sitten porataan se, koska kyseessä on suuri volyyminen Robusto, niin se on hyvä porata isolla puralla. Veikkaan, että aika höttöstä tavaraa, että jos tän leikkaa tavalla leikkurilla, sieltä tulee vaan mujua suuhun. Poralla saa kuitenkin siistin jäljen. Veto on, kuten odottaa saattoikin hyvin löysä. Ei nyt sentään liian löysä, eli ihan semmoinen sopivan oloinen. Ei sit muut kuin tuulta vaan. Sää lähti hyvin käyntiin. Maku on tupakkainen ja kanarialainen. Tää on tänään just tossa illalla äsken käyty hakemassa tosta El Ringo del Fumador -liikkeestä. Se on ihan asiallinen kauppa tässä Las Palmasin kapeimmalla osalla. Ei nyt just muista osoitetta, mutta netistä löytyy nämä naamakirjas ja niillä on nettisivutkin. Kannattaa käydä katselemassa. Siellä on ihan asiallinen valikoima kanarialaisia sikareita. Kuten Monte Alto ja mitä muuta, niin nyt oli La Regenta, El Sitio, El Lucar ja nämä perus kuivemmat kanarialaiset, Vega Palmeerat ja muut. Ihan kiva sikari, ihan perus sikarilta vaikuttaa tällä hetkellä nyt. Tää on taas varmaan näitä, jotka ei anna mitään älyttömiä kiksejä, mutta maistuu silti ihan sikarilta. Eli mukava pössytellä, jos se sikari ei ole se illan, ehkä kuitenkaan aivan pääasia. No, mullakin on tässä rommia ja kolaa, jotka ajattelin yhdistää. Mutta katsotaan jossain vaiheessa taas, mihinkä se siitä on edennyt. Siinä on kyllä sellainen sikari, jota voi kutsua sikariksi. Se on edullinen. Sitä voi polttaa. Se ehkä maistuu myös vähän sikarilta. Mutta ei tää anna minkäännäköistä elämystä. Tää on kyllä ihan niin kuin yhtä tyhjän kanssa. Jos on seurassa ja haluaa vaikka näyttää, että polttaa sikari, niin tää ei ainakaan aiheuta mitään yökötysrefleksiä. Että tää on ihan sinänsä hyväkin, että tää on poltettavissa. Mutta ei kannata antaa tän sikarin olla mitenkään se illan tähti tai päivän tai minkä tahansa hetken. Eli tämä menee kyllä siinä ohella, mutta ei maistu kyllä juuri miltään. Sitä kautta kyllä aloittelijoillekin sopii. Mutta kriittisellä tuulella kun olen, niin no teknisesti tämä toimii kyllä hyvin. Palaa hyvin, mutta välillä menee pikkasen kitkeräksi. Se voi johtua siitäkin, että tämä palaa aika kuumana, kun tämä on kohtuullisen löysä kuitenkin ja innostuu imeskelee liian nopeasti. Mutta rauhallisesti kun poltteli, niin kyllä tämä tarjoaa savut ja sikarin siinä muun ohella. Niin heitetään tälle 6.30, eli kaikki puolin ihan ok, mutta ei tää ole mitään muuta kuin pelkkä palava käänne.